Fatima on nuori äiti, jonka ensimmäinen lapsi syntyi ennenaikaisesti ja kuolleena. Toinen lapsi, poika, tuli maailmaan täysiaikaisena ja terveenä. Fatima vastustaa ympärileikkausta, koska on itse joutunut kokemaan sen kauheuden. The day I wore my new dress, eli päivä, jolloin puin uuden mekon ylle, on Maggie Blackin kirjoittama ja UNICEFin julkaisema tarina Fatimasta, nuoresta somalialaisäidistä, jonka sukuelimet silvottiin, kun hän oli lapsi. Tässä ohjelmassa keskustellaan Somalimaasta ja Keniasta. Haluamme kuulla, kuinka naisten sukuelinten silpominen vaikuttaa yhteisöihin ja mitä näillä alueilla tehdään käytännön ehkäisemiseksi ja naisten suojelemiseksi. Minä olen Thierry Francis Mbane, ohjelman juontaja. Fatiman äiti oli ompelija, joka tavallisesti lähti joka aamu töihin. Eräänä iltana, kun Fatima oli 6-vuotias, äiti antoi hänelle uuden mekon, jota hänen oli määrä käyttää seuraavana päivänä. Olin kovin iloinen mekostani. Minulla ei ollut aavistustakaan, mitä pian tapahtuisi. Sitten äiti sanoi, että hän jäisi aamulla kotiin eikä menisikään töihin. Mikä lisäsi iloani entisestään. Vieläkin onnellisemmaksi tulin, kun äiti sanoi, ettei minun tarvitsisi mennä aamulla koraanikouluun. Muistan, että meille tuli joku lihava nainen. Hän alkoi jutella äidin kanssa ja äiti kokkasi, nauroi ja joi teetä. Kaikki olivat iloisia ja äiti antoi minulle hyvää ruokaa. Sitten jonkin ajan kuluttua hän käski minut kylpyhuoneeseen suihkuun. Hän sanoi, ettei se nainen saisi nähdä minua likaisena, joten minun pitäisi panna uusi mekko päälle. My grandmother arrived. Isoäitini saapui. Hän kertoi, että minut ympäri leikattaisiin, mutta minä en ymmärtänyt, mitä se tarkoitti. Hän sanoi, nyt sinusta tulee samanlainen kuin kaikista muistakin. Et jää ulkopuoliseksi. Sitten he valmistautuivat. He pitelivät minua olkapäistä ja polvista, ja minä aloin itkeä ja yritin puristaa jalat kiinni. Se oli ihan hirveää. En ikinä unohda sitä. Fatima takeltelee vieläkin, kun hän muistelee kauhukokemustaan. She picks up the story only after the worst. Hän pystyy jatkamaan kertomusta vasta siitä, kun pahin on jo ohi. Seuraavan viikon pysyin kotona, ja heidän leikkaamansa aluetta särki hirveästi koko ajan. En saanut juoda vettä, enkä pystynyt syömään mitään kiinteää. Fatima juttelee ympärileikkauksesta ystäviensä kanssa. Ihmiset tietävät, että se on vaarallista ja vaikeuttaa synnytyksiä. Siitä puhutaan radiossa. Jotkut sanovat,
että siitä pitäisi luopua. Jos minä saisin päättää, minä sanoisin, älkää tehkö tuollaista tyttärillenne. Pelkään kuitenkin, ettei yhteisö hyväksyisi sitä. Äitini tietää, että ympärileikkaaminen aiheuttaa ongelmia, mutta hän uskoo, että tytöt vain kerta kaikkiaan pitää ympärileikata. Hänestä on häpeällistä elää häpyavoimena. Hän uskoo sitkeästi, että intiimialue pitää sulkea. Maailman terveysjärjestön mukaan maailmassa elää tällä hetkellä yli 200 miljoonaa tyttöä ja naista, joiden sukuelimet on silvottu. Tätä termiä naisten ympärileikkauksesta käytetään, koska se kuvaa toimenpidettä parhaiten. Sukuelinten silpominen, englanniksi FGM, eli Female Genital Mutilation. Joka vuosi arviolta 3 miljoonaa tyttöä on vaarassa joutua silvotuiksi, valtaosa alle 15-vuotiaina. Afrikan sarvessa tilanne on vakavin. 15-45-vuotiaista naisista on Somaliassa ympärileikattu 98%, Eritreassa 89% ja Etiopiassa 74%. Keniassa taas 27%. International Solidarity Foundation. Solidaarisuusjärjestö voimaannuttaa naisia periaatteessa kahdella tavalla. Ensinnäkin autamme heitä ansaitsemaan elantonsa ja toiseksi ehkäisemme sukupuolittunutta väkivaltaa, naisiin ja tyttöihin kohdistuvaa väkivaltaa. Tämän työn puitteissa keskitymme erityisesti ehkäisemään naisten sukuelinten silpomista. Maria Väkiparta on suomalaisen solidaarisuusjärjestön tasa-arvoasiantuntija. Keniassa naisten sukuelinten silpominen on valtakunnallisella tasolla vähentynyt noin 30%, mutta 4 maakunnassa sitä esiintyy edelleen runsaasti. Lähinnä Somalian rajaa olevassa maakunnassa, Kisiin maakunnassa, jossa me työskentelemme, sekä Masain ja Kurjan maakunnassa. Kisiin maakunnassa Länsi-Keniassa, jossa me siis toimimme yhdessä paikallisten kumppaniemme kanssa, lähes 100% naisista ympärileikataan. Tällainen on siis Kenian tilanne tilastojen valossa. Ja myös Somalimaassa naisten ympärileikkausprosentti on lähellä 100. Somalia kuuluu niihin maailman maihin, joissa naisten sukuelinten silpominen on kaikkein yleisintä. Näissä maissa naisten oikeudet toteutuvat vielä monella tavoin puutteellisesti. UN Womenin mukaan naisten roolia ja asemaa säätelevät Somaliassa monet tiukat rajoitukset, jotka perustuvat lähinnä uskonnon määrittelemiin käsityksiin naisten roolista ja asemasta. Keniassa naisten voimaantumista vaikeuttavat moniavioisuus, lapsiavioliitot ja haitalliset kulttuuriset käytännöt, kuten naisten sukuelinten silpominen. Jo kauan monet kehitysohjelmat ovat taistelleet esimerkiksi naisten ympärileikkausta vastaan ja toimineet sen ehkäisemiseksi. Mutta tilastoista huomaa, että tavoitetta ei ole vielä läheskään saavutettu. Tärkein kysymys siis kuuluukin, miksi naisten sukuelinten silpomista on niin vaikea saada loppumaan? Jos mietitään syitä siihen, miksi tilanne jatkuu samanlaisena kahdessa edellä mainitussa maassa. Somalimaassa pääasiallinen syy on se väärinkäsitys, että uskonto velvoittaisi naisten sukuelinten silpomiseen.
Tämä uskomus antaa hyvin vahvat perusteet käytännön noudattamiselle. Vanhemmat eivät halua luopua siitä, jos he uskovat, että uskonto velvoittaa heitä jatkamaan. Sama pätee poliittisiin päättäjiin. He eivät halua säätää lakia, joka kieltäisi naisten sukuelinten silpomisen, jos he uskovat, että uskonto velvoittaa vanhempia ympärileikkauttamaan tyttärensä. Tämä siis on suurin syy siihen, että käytäntöä noudatetaan Somalimaassa edelleen. Kisii on kristillistä aluetta, ja siellä naisten sukuelinten silpominen. En sanoisi, ettei sillä olisi mitään tekemistä uskonnon kanssa, mutta ei se kuitenkaan liity kovin vahvasti uskontoon. Kisii on erittäin patriarkaalinen yhteisö, jossa miehet käytännöllisesti katsoen hallitsevat kaikkia elämän alueita lähes täydellisesti. Joten sukuelinten silpominen on vain yksi tapa hallita naisia ja etenkin naisten seksuaalisuutta. Kisiin alueella miehet siis alistavat naisia taloudellisesti, poliittisesti, seksuaalisesti, monin eri tavoin. Naisten sukuelinten silpominen on eräänlainen aikuistumisriitti, initiaatioriitti. Ja tytöt, joita ei ole silvottu. Ja tämä pätee sekä Somalimaahan että Keniaan. Jos tyttöä ei ole silvottu, häntä pidetään moraalittomana, epäpuhtaana. Joten rituaalinen puhtaus on yhteinen nimittäjä molemmilla alueilla. No, protecting women and girls. Naisten ja tyttöjen suojeleminen ja naisten sukuelinten silpomisen estäminen on siis tärkeä aihe, johon on kiireellisesti puututtava. 5. helmikuuta 2018 Euroopan unioni päätti, että naisten sukuelinten silpominen otetaan mukaan ihmisoikeuskeskusteluihin ja poliittisiin dialogeihin niin kumppanimaiden kuin kansalaisjärjestöjenkin kanssa. Monet EU:n jäsenmaat ovat myös ryhtyneet toimiin naisten sukuelinten silpomista vastaan omalla maaperällään. Mutta mikä on tilanne maissa, joissa käytäntö on edelleen vahvasti mukana ihmisten arjessa? Miten etenevät lait, jotka suojelevat naisia ja tyttöjä sukuelinten silpomiselta? Suhtaudumme toiveikkaasti Somalimaan tilanteeseen. On jo olemassa lakiehdotus, jonka yksi paikallisista kumppanijärjestöistämme on luonnostellut. Ja monissa ministeriöissä ehdotusta tuetaan vahvasti. Lakiehdotus siis on parhaillaan tekeillä. Ja meillä on suuret toiveet siitä, että tulevien vuosien aikana ehdotus saataisiin voimaan ja siitä tulisi laki. Yksi ongelmista, joiden vuoksi lain säätäminen on viivästynyt, ovat Somalimaan uskonnollisten johtajien eriävät näkökannat. Johtajilla on suuri sananvalta kaikenlaisiin moraalikysymyksiin, ja he ovat eri mieltä silpomisen eri muodoista. Periaatteessa useimmat uskovat, ettei silpomisen rajuimmalla muodolla, faraonisella ympärileikkauksella ole mitään tekemistä uskonnon kanssa, vaan uskonto itse asiassa kieltää sen. Tästä he siis ovat yhtä mieltä, mutta he ovat eri mieltä lievemmästä leikkaustavasta, niin sanotusta sunnaleikkauksesta. Joidenkin mielestä siitä säädetään uskonnossa, mutta yhä useammat uskonoppineet ovat alkaneet epäröidä, ja jotkut myös ilmoittavat julkisesti, ettei uskonto millään tavoin velvoita sunnaleikkaukseen. Yhteenvetona voidaan siis todeta, että uskonnolliset johtajat kiistelevät leikkauksen eri muodoista, ja niin kauan kuin he eivät pääse yhteisymmärrykseen, lakia on hyvin vaikea saada voimaan. Keniassa on laki. Sen toteutuminen on kuitenkin kokonaan toinen juttu. Mitä Keniassa oikein tapahtuu? Suomessa me usein uskomme, että jos jostakin asiasta säädetään laissa, se muuttaa kaiken. Me noudatamme hyvin innokkaasti jokaista lakia ja säädöstä. Kunnioitamme kovasti lakeja. Mutta yhteiskunnissa, joissa solidaarisuus toimii, moraaliset ja sosiaaliset normit ovat usein paljon voimakkaampia kuin lailliset normit. Joten mitä tulee vuonna 2011 säädettyyn lakiin, joka kieltää naisten sukuelinten silpomisen? Viranomaisilla ei tietenkään ole tarpeeksi voimavaroja valvoa sen noudattamista koko maassa. Paikallisilta viranomaisilta puuttuu voimavaroja,
keinoa ja työkaluja valvoa lain noudattamista. Tämä on yksi syy, mutta toisaalta lakia ei välttämättä edes haluta panna täytäntöön, koska tiedetään, että joissakin paikallisyhteisöissä ympärileikkauskäytäntöä pidetään suuressa arvossa, ja jotkut poliittiset johtajatkin ovat haluttomia toimimaan, koska se olisi vastoin äänestäjien tahtoa. He siis suhtautuvat kysymykseen hieman varovaisesti. Mutta vaikka paikallisviranomaisilla olisikin keinot ja tahto lain täytäntöön panoon, yhteisöjen jäsenet voivat asettua vastahankaan. Laista huolimatta he voivat ajatella, että on isompi riski jättää oma tyttö ympärileikkaamatta ja tavallaan vaarantaa hänen tulevaisuutensa, kuin ottaa se riski, että heitä voidaan lain nojalla rangaista ja tytön terveys voi myöhemmin vaarantua. Tuossa ympäristössä on nimittäin niin suuri vaara, että tyttö joutuisi hyljeksityksi ja hänet suljettaisiin yhteisön ulkopuolelle. Hän ei kelpaisi vaimoksi kenellekään, että vanhempien mielestä sen rinnalla kaikki muut riskit kalpenevat. Me työskentelemme ruohonjuuritasolla. Toimimme yhdessä paikallisten mielipidejohtajien ja vastuunkantajien kanssa. Joten kun puhumme niinkin herkistä aiheista kuin naisten sukuelinten silpominen, moraalisista ja sosiaalisista normeista, on turha kuvitella, että me, solidaarisuusjärjestön työntekijät tai edes paikalliset kumppanimme voisimme välittää niistä tietoa yhteisöissä. Meidän pitää voimaannuttaa paikallisia mielipidejohtajia, ihmisiä, joilla on uskottavuutta omissa yhteisöissään ja joita arvostetaan, joita pidetään kyvykkäinä, joiden yhteisö uskoo tahtovan hyvää jäsenilleen. Meidän pitää panna nuo ihmiset liikekannalle, kouluttaa heidät ja antaa heille kaikki mahdollinen materiaali ja tuki. Panna heidät kiertämään alueellaan ja puhumaan ihmisille. Näin siis toimimme Kisiissä. Meillä on 3 paikallista kumppanijärjestöä, jotka ovat kouluttaneet niin sanotut KI-vapaaehtoiset. He kiertävät puhumassa kaikenlaisissa ryhmissä, kouluissa ja barazoissa, eräänlaisissa paikallisissa kyläkokouksissa. He käyvät kirkoissa. Yrittävät löytää ne tilanteet ja rakenteet, joiden puitteissa ihmiset muutenkin tapaisivat toisiaan. Me emme siis perusta mitään erillisiä ympärileikkausryhmiä tai vastaavia, vaan me yritämme löytää ne rakenteet, ryhmät ja niin edelleen, joissa ihmiset joka tapauksessa tapaavat, ja niiden kautta etsimme ne paikat ja tilanteet, joissa voimme viedä viestiämme eteenpäin. Pidämme myös huolta siitä, että jos kerromme sukuelinten silpomisen terveysvaikutuksista, viestin välittää terveydenhuollon työntekijä. Jos taas kerromme tavan uskonnollisesta merkityksestä, puhujan on oltava uskonnollinen johtaja. Viestin välittäjällä on siis oltava uskottavuutta sillä alueella, johon viestimme liittyy. Mielipidejohtajien osallistaminen on yksi strategia. Toinen strategiamme erityisesti Somalimaassa, jossa elämä on ollut erittäin rankkaa, joka on kärsinyt ilmastonmuutoksesta ja sen aiheuttamasta valtavasta kuivuudesta. Meidän pitää sisällyttää sukuelinten silpomista vastustavat hankkeemme muihin hankkeisiin. Hankkeeseemme, jolla autetaan ihmisiä hankkimaan elantonsa, sillä sukuelinten silpominen ei tällä hetkellä suinkaan ole polttavin ongelma Somalimaan maaseutukylissä.
Ihmisillä ei ole vettä, ei mitään syötävää, karja kuolee, he ovat epätoivoisia. Sukuelinten silpomista ei siis nähdä ongelmana, vaan pikemminkin se on arvostettu kulttuurinen käytäntö, perinne, joidenkin mielestä uskonnon määräämä. Ihan ensimmäiseksi meidän pitää saada ihmiset ymmärtämään, että se on ongelma. Ja tätä helpottaa, jos voimme samalla auttaa heitä saamaan elantonsa, antaa heille sellaista, mitä he kiireellisesti tarvitsevat. Tästä mekin saamme ihmisten silmissä paremman oikeutuksen tähän herkkään työhön. Urinsusi. Kumburiteka nasabona Kavichi bibi cyasasumugongo abonishima Uri kure kure ngijuru undebe shandi maso nkubona Uri nkuru Zavarite kitarangira Biganza birangwa mubufura Iyo ugarutse ukareba uko nakuze Biganza birangwa mu mutima You mentioned, of course, what you do with the. Luonnollisesti kerroitkin jo siitä, mitä teette johtajien ja uskonoppineiden parissa. Mainitsit myös koulut. Entä media? Yes, good that you ask about the media. Aivan hyvä, kun kysyit mediasta, sillä se on tärkeä, kasvava osa työtämme. Somalimaassa olemme kouluttaneet yliopisto-opiskelijoita, niin miehiä kuin naisiakin, kolmesta yliopistosta Hargeisan alueelta. He ovat saaneet perustiedot naisten sukuelinten silpomisen uskonnollisesta puolesta ja tietenkin kaikista sen fyysisistä, sosiaalisista ja psykologisista terveysvaikutuksista. Ja he ovat levittäneet tietoa niin sosiaalisessa kuin perinteisessäkin mediassa. Kumppanimme ovat ottaneet yhteyttä myös naispuolisiin toimittajiin, jotka ovat saaneet saman koulutuksen kuin opiskelijatkin. Olemme ottaneet kohteeksi myös media-alan päättäjät, jotta he antaisivat toimittajille mahdollisuuden kertoa näistä aiheista. Joten kun otamme yhteyttä mediaan, yritämme toimia monella tasolla. Emme puhu vain toimittajille, vaan myös päättäjille. Päätoimittajille, päälliköille, jotka ratkaisevat, mitä lehtiin kirjoitetaan ja mitä niissä julkaistaan. Kumppanimme ja paikalliset vapaaehtoiset ovat tehneet radio-ohjelmia ja TV-ohjelmia, jotka on lähetetty valtakunnallisessa tai paikallisessa mediassa. Somaliassa meillä siis on paljonkin yhteistyötä tiedotusvälineiden kanssa. Kisissä, jossa olemme toimineet nyt 2 vuotta, eli työ siellä on kasvava osa toimintaamme, haluamme tehdä enemmän myös tällä rintamalla, uuden ohjelmamme puitteissa, uudella 4-vuotisella ohjelmakaudella. Sillä tämä työ on tärkeää ja tehokasta, ja sen kautta pystyy saavuttamaan suuren yleisön. Well,
Or some may think that this female genital cutting. No, jotkut pitävät naisten sukuelinten silpomista kerta kaikkiaan niin hirveänä asiana, etteivät halua edes ajatella sitä. He eivät halua lukea juttuja, joissa ilmiöstä kerrotaan. Minusta meidän pitää kuitenkin kohdata se. Meidän ei pidä kieltää sen olemassaoloa, sillä tällä hetkellä se koskettaa 200 miljoonaa naista ja tyttöä. Se on siis valtava ongelma. Ja on myös monia. On keinoja, joilla jokainen meistä voi auttaa ehkäisemään sukuelinten silpomista. Meidän on myös pidettävä tuntosarvet herkkinä muille vastaavanlaisille ilmiöille, joita ympärillämme esiintyy. Meidän pitäisi kunnioittaa naisten kehollista koskemattomuutta myös täällä Suomessa. En tässä sen monisanaisemmin viittaa MeToo-kampanjaan, mutta sekin käsittelee naisten fyysistä koskemattomuutta, joten se yhdistää kaikkia naisia. Minusta myös naiset, jotka ovat joutuneet kokemaan sukuelinten silpomisen, heitä ei pidä uhriuttaa, vaan pikemminkin voimaannuttaa. He eivät kaipaa sääliämme. Me voimme tehdä sen verran, että tuemme paikallisia toimijoita, jotka auttavat näitä naisia voimaantumaan ja elämään merkityksellistä elämää, huolimatta niistä ongelmista, joita silpominen on heille aiheuttanut. What we can do, we can support local actors to empower those women and live worthy lives despite the problems that they face due to this operation. Rohkaisisin myös ihmisiä, niin miehiä kuin naisiakin, miettimään sukupuolinormeja, joiden vaikutuspiirissä me elämme. Koska itse asiassa tällaisten käytäntöjen pohjana ovat hyvin tiukat sukupuolinormit, jotka painottavat naisten puhtautta, alistumista miehelle. Sitä, että naiset ovat niin monella tavalla riippuvaisia miehistä ja avioliitosta, että heidän pitäisi olla sitä ja tätä kelvotakseen ja päästäkseen naimisiin. Tämä ei ole täysin vierasta. Niitä esiintyy meilläkin, siis ongelmallisia sukupuolinormeja. Eivätkä ne koske pelkästään naisia, vaan myös miehet voivat joutua kohtaamaan tiettyjä ongelmia tiukkujen maskuliinisuusnormien vuoksi. That is something that is not fully strange and fully that exists here too. These gender norms that cause different problems. For not only for women but also for men who then again face different restrictions due to the rigid masculinity norms.